Moi ja tervetuloa videon pariin. Tapataan kaksi matsia jälleen kerran, eli Ruotsi kohtaa Englannin ja sitten kisaiselta Venäjä kohtaa Kroatian. Kaksi kovaa peliä. Kun mä kuvan tätä noita niinku perjantapelejä tullut vielä, eli mä en tiedä miten niskaveto, en kommentoi niihin vielä mitään. Mut kuitenkin tämä päivän jakso keskityy tuohon Ruotsi-Englanti peliin. Droppa tähän videon tykkös, jos mä katson ainakin jommankumman näistä peleistä. Ja tilaa myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Lähdetään heti alkuun tulosveikkausta liikkeelle, eli mitä veikkaatte, miten käytössä Ruotsi-Englanti pelissä? Kommentoi alas. Mä veikkaan nyt sellaisen vähän ehkä ns. Niin kuin riskiveikkaukseen, tai siis ei tämä mitenkään vakava, mutta kuitenkin vähän sellaisen niin kuin erilaismaailman, niin kuin varsinainen peli, joka päättyy 0-0, jatkoaika 1-1, ja Ruotsi voittaa tämän pilkolla eteneen välierään. Jos näin käy, jos kaikki tässä menee oikein, niin se on aika pirun hyvä veikkaus mun mielestä, koska jos se menee pilkolle, musta tuntuu, että Englanti ei niin kuin toista pilkkuskapaa putkeen voita. Voin olla väärässä, mutta saa nähdä. Ruotsi on kova puolustamaan, niillä on Grandqvist, joka on pelannut aivan huikeet kisat tähän mennessä. Englanti on ollut välillä vakuuttava, välillä ei. Kolumbia vasta aika tasainen peli oli myöskin. Ehkä varsinaisessa pelialalla niin Englanti oli vahvempi joukkue noista kahdesta, mutta toisaalta se pilkku, osa mielestä se ei ollut pilkku ollenkaan, ja osa mielestä taas oli selvä pilkku, että se aiheutti vähän keskustelua, että niin kuin, olisiko pitänyt vihjata pilkkoväri koko Kane ennen siinä jo siinä, niin kuin, siinä pilkkutilanteessa. Kuitenkin minä puski tasoihin ja sitten pilkolla lopulta Englanti voitti. Niin kuin jatkoajamasta Kolumbia vei, niin kuin, hallitsi, mutta ei kuitenkin ollut ratkaisevaa maaleja, näin Englanti sitten voitti. Tiukan pilkkuskapan. Mut joka tapauksessa siis tänään kuitenkin Ruotsi-Englanti. Ja toi on mun tulosveikkaus. Ja itse asiassa mä veikkaan, toivon, että Ruotsi voittaisi. Okei, varmaan moni miettii, että niinku mitä Snipuksi, joka nyt ei ole niinku positiivinen niinku Ruotsiin liittyen yleensäkään videoilla, niin se on enemmän ehkä sitä niinku läppää, mut niinku Ruotsi on suomalaisten vihaama ja rakastama maa. Kaikilla on joku mielipide niinku suomalaisista niinku ruotsalaisista. Osa tykkää Ruotsista, osa ei, mut siis kaikilla on joku MP kuitenkin ruotsalaisista. Aika usein kuulee kommentteja, että ruotsalaiset on niinku homoja ja niinku, ehkä se on enemmän niinku junnujen juttu se, niinku, että ne huutelee sitä, tai jos joku täysikäinen ihminen huutelee sellaista niinku tosissaan, niin myötähäpeistä kohtaan mulla ainakin on aika suuri, mutta siis niinku, ei mulla sille ole niinku Ruotsia mitään vastaan, oikeastaan ainoa mikä vaikka niinku tavallaan Ruotsia vastaan on niinku pakko Ruotsi koulussa. Mä toki en nyt oo missään koulussa enää, että niin, mut kuitenkin niin kuin lukiossa oli ruotsia yläasteella ja näin. Ja varsinkin yläasteen ruotsi on tosi helppo, mä en vaan tykännyt sitä yhtään, joten se on vähän semmonen niinku, mistä mä en tykkää. Mut siis muuten niinku ruotsi on, no en mä Ruotsissa silleen käynyt muuta kuin Tukholmassa ja parissa muussa paikassa, mutta ainakin ne paikat on ihan siistää ja tälleen. Mut ruotsi on yleisesti vähän kaikessa niinku parempi kuin Suomi, niinku jalkapallossa vaikkapa. Ne on menestynyt kaikennäköisesti niinku vähän paremmin kuin Suomessa. Ehkä Suomessa vähän ärsyttää semmoinen niinku pienoinen isoveli, pikkuveli asetelma tässä. Ja yleensä myöskin Ruotsista on vähän niinku tällaisia niinku Hannu Hanhia, tai nää ainakin niinku mieletään, niin, niin ehkä siitä, ja myöskin historialla niinku, tekemistä, että miksi. Moni suomalainen vihaa Ruotsia, mutta mulle ei mitään niinku Ruotsi viha silleen ole, ja mä en oo mikään Englanti-fanikaan, niin jotenkin mä vaan niinku tykkäsin, kun tästä Ruotsi menisi jatkoon, mutta jos Englanti menee jatkoon, ei sekä mua silleen haittaa, että mä en oo mikään Ruotsi niinku fani, että mut jos joku pitää valita, niin näistä Ruotsi on kuitenkin mun valinta. Ja näin. Kerro kommentissa, kumpaa sä kannatat itse. Mä veikkaan, että enemmän jengi kannattaa Englantia, ja se on ihan fine, jokainen kannattaa mitä haluaa, mutta kuitenkin, pistetään nimeksi Engtsi, joo, elikkä ENG, eiku hetkonen, joo, kyllä se toimii, Engtsi, en tiedä, ei toi mitenkään järkevältä kuulosta, mutta se on Englanti ja Ruotsi kombinaatio, done, ja tosissaankin sit formaamme otetaan 4-4-2, elikkä aivan oikea forma tässä valmiina jo, ja veskana meillä on Pickford, joka otti ihan mukavasti, tai oli hyvä pilkkuskapassa, Kolumbia vastaan, Pick vaan Pickford. Elikkä uudestaan, ja nyt mä olin kertoa ihan jotain väärin. J.O. En mä tiedä mitä mä sählään. Kokeillaan nyt jos saatais oikein, elikkä Jordan Pickford. Noin, Evertonin veska, en tiedä kuinka kauan Evertonin veska, tätä huhuttu myöskin muualle. Nuori veska edelleen. Ja topparit. Molemmat palannut kovat kisat, ensinnäkin oikeana topparia meillä on täällä John Stones, iskenyt 2 maalia. Ja sitten toinen on ehkä jopa kisojen paras toppari, ainakin yksi parhaista tähän mennessä, elikkä Grandqvist. Pelannut aivan loistavat kisat, niin kuin Andreas Grandqvist. Mä ostin tämän parhaan kortin. Mä en ihan jokaisesti ostanut parasta versiota näistä, mutta tästä mä kuitenkin ostin. Mut sit tsiikatkaa nyt. Tästä on ensinnäkin niin 80 rated kortti. Tää 83 oli muistaakseni niin informi, ja sitten tässä on toinen niin kuin Foot Champions versio siitä tavallaan. Tää 85 oli Hero, ja sama se Foot Champions juttu. Mut sit tää 90, 91 ja 92 on kaikki tullut kisoista, niin kuin näitä Team of the Tournament, niin kuin on tullut näitä niin kuin eri
lohkoväkierroksesta. Tämä vika oli vissiin jatko sitten Sveitsiä vasta olevasta pelistä. Siis niinku, tää on paljon huikeet kisat. Niin mä astin tän 92-kortin. Ja tää on aika kova toppari myöskin statsien poista nyt. Että on normikortti on aika roskaa, koska pace ja tälleen. Mut tällä kaudella on 95 defending, 91 physical. Jo ok pace, toki high mediumikään parhaat. Mut sit hyvä dribbling, hyvä passing ja loistava shooting myöskin toppariksi. Todella vahva kaveri, ja kyllähän tää tuo niinku fiilistä, kun tää on niinku pelannut niin huikeet kisat, niin pelottaa tätä myöskin. Ja tää maksoi vaan 35,5 tonnet, ei todellakaan mikään paha hinta myöskään tässä. LB:nä meillä ei oo Ruotsin ainoita spessukortteja, mitä täällä olisi niinku tarjolla mikä se nimi nyt olikaan, se oli toi Augustinsson. Werder Bremenin laitapakki, niin sit on tällainen 8-kortti myöskin, aika loistava kortti. Tää maksaa jonkin verran, ja mä ostin kaikki muut ruotsin spessukortit, mitä tässä on niinku tavallaan tarjolla, mutta tätä mä en ostanut, koska mä aina näihin niinku tiimeihin, mä yleensä myyn nää pelat pois sit, kun mä oon sen jakson kuvannut. Mä aina niinku tietyn määrän ostan spessukortteja, koska siinä menee kuitenkin niinku verotappio, niin mä aina tietyn määrän uhraan coinsa periaatteessa niinku niihin veroihin, ja tiettyä määrää taas en, että vähän silleen laskeskelen. Eli meillä on tää normi Augustinsson kuitenkin, ja fun fact, tää on aika spessukortti siinä mielessä, silloin kun mä ostin nää pelaajat, tää oli extinct, katsotaan. Joo, ei oo yhtään marketissa, että mä ostin sen ainoa, mikä löytyy, että niinku harvinainen kortti tää hopeaversio on nyt myöskin. Siinä jopa spessumpi kuin se, Team of the Tournament-kortti. Mut joo, ei tääkään huono LB oo tää normi hope, mut ei myöskään mikään spessu, mut jos haluaa niinku Bundesliga LBtä, niin tän se spessukortti on aika hyvä shoutti. Toki on tots Wendeliäkin ja muita vaihtoehtoja, mut kuitenkin. Meillä on tää normi HP-kortti ja RP:nä meillä on sitten Trippier. Myöskin meillä on loistavat kisat, parantanut pelistä toiseen. Että tosissaankin Kyle Walker on Englannilla toppari ja Trippier on sitten ollut RP:nä. Ja niinku sanoin, loistavat kisat. Tästäkin on spessukortti, en kuitenkaan nyt ostanut. Mut LM:nä meillä on Ruotsin spessukortti. Emil Forsberg, Ruotsin ykköstykki ylöspäin, se isoin tähtipelaaja ainakin täällä niinku paperilla. Toki Granqvist on ottanut vähän sitä niin kuin, ykköstähden viittaa melkeinpä jollain tavalla jopa niin kuin haltuunsa, mutta kuitenkin Forsberg on ehkä maailmallisen tunnetuin ruotsalainen, totta kai heti Ibrahimovicin jälkeen. Nyt puhun nykyisistä palasta, en nyt puhu Henrik Larssoneista ja vastaavista, joka on totta kai lopettanut jo aiemmin, mutta siis kuitenkin Forsbergin paras 89 rated-kortti. Ja vasen se on tosissaankin Ekdal sitten, siitä ei ollut kuin vain yhdenlaista korttia, eli tämmöinen 76 rated non-reo-lappu, ei kai siinä tohon vaan. Ja tämä hyökkää, joka varmaan mielipiteitä nimittäin, mulla on kärjessä Ibrahimovic, kyllä vain. Mä tiedän, se ei ole kisossa, ei tietenkään, mutta tämä on mun squad-builderi, ja miksi mulla on Ibra? Niin, no ensinnäkin se on Ibra, mä peuttaa sitä myöskin, mut sit yksi oikea syy on se myöskin, että Rossella pääsi niinku kärjessä Sveitsiä vastaan muun muassa viime pelissä Beri ja Ula Toivonen. Ja Beri ei ole koko pelissä, että kun kirjoittaa niinku tänne sen Beri, se on tää Markus Beri, niin se löytyy kyllä tosta toi nimi, mut niinku näette My Club ei oo mitään, Concept Players ei oo mitään, eikä sitä löydy sitä korttia, että se on lisätty joskus tänne niinku databaseen, mut sitä ei oo pelissä. Ja sit taas Toivonen, se on kyllä pelissä, mut se on niin hirveä kortti. Et mua ei vaan, niinku rip moti, jos mä pelutan tätä, odottakaapas. Se on ensinnäkin kämi, mut siis se on tän näköinen kortti. No mä puhutaan enemmän Ibraa. Jotku ehkä ärsyytyy tosta, mut hei. Mun kanava, mun squad builderi, mä teen miten mä haluun tehdä. Eikä ois totsi, ei tää ois totsi, Ibra, tää on toi Classic European Hero, mut meillä on kuitenkin tää 90 rated Footswap Ibra, mulla on kaksi Ibran korttia, elikkä löytyy tää Footmas-kortti Manusta ja sitten tää parempi LA Galaxyn Ibra. Ja sit päätetään tää vielä tiimi niinku Englantipalalla, ehkä meillä on kaksi totsia, elikkä Raheem Sterlingin totsi löytyy täältä. Sehän on pelannut oikeesti kärkeä tossa Kanein kanssa, mutta ei ollut mikään erikoisen hyvä näissä kisoissa vielä. Että Raheemissa on ykävän kritiikkiä, sai toki sitä jo ennen kisojen alkua, niin englantilaisesta lehdistöltä ehkä täysin niinku kohtuutonta kritiikkiä ja niinku kaiken niinku siihen pikkujuttuihin takerruttiin, mitä liittyy Raheemiin. Et ehkä sekin vaikuttaa vähän ton otteisiin, mutta joka tapauksessa ei ollut mitkään paraktista Raheemilta kyllä vielä toistaiseksi mun mielestä ainakaan. Ja sitten seuraavana meillä on täällä Dele Alli, ja Dele Allin tää totsi, sitä mä en ostanut, mutta se on mun lainakorttina. Mutta Dele Alli kai mitenkään hirveästi vakuuttanut vielä toistaiseksi, mutta yksi pörssin pelaaja, Harry Kane, on ollut Englannin johtohahmo. Johtaa maalipörssiä, on toki iskenyt, onko se 2 vai 3 nyt pilkulta, mutta kaikki ne on maaleja kuitenkin. Että hatun nosto Kaneille kuitenkin, että pelaa on loistavat kisat tähän mennessä. Että pari vuotta sitten EM-kisossa ei ollut Kane se johtotähti, ei tehnyt maaleja, antoi kyllä kulmia toisaalta. Jotenkin se tulee aina vaan mieleen. Mutta näissä kisossa sitten niinku Kane loistanut ja sen niinku harteilla
pitkälti Englannin menestystoiveet lepää. Ja nyt jo puoliväliä on ihan ok. Ja on ne kuitenkin ennakkosuosikki Ruotsia vastaan eittämättä. Mutta saa nähdä miten käy. Elikkä tässä on mun Ruotsi-Englanti squad builderi. Mun mielestä ihan ok. Tässä on kuitenkin totseja pari. On pari noita Team of the Tournament-kortteja. Vähän Footswap-korttia. Hopeita, normikultaa ja näin poispäin. Otan tällä yksi peli ykkös divarissa ja päivän vastustaja saapuukin sitten tässä. Jes, ja sekä tämänkös tiimi tulikin sitten vasta, 4321 on Mane, Rashfordin, mikä se kortti on, kuitenkin joku SBC tavallaan, huikea kortti, siis kuitenkin William, Kante, Jesus, Vidal, Alaba, Boateng, De Gea, Atspi ja Walker. Aika tommonen, aika perustiimi sinänsä, että vähän Bundesliga, tommonen klassinen Bayernin kolme ja muuten valioliikaa. Ja mä kyllä tiedän, mistä tuon Rashfordin saa, että se on nyt tietävissä SBC, mutta siis niinku mä en muista tarkalleen, mikä se niinku nimitys periaatteessa on. Tuohon periaatteessa semmonen niinku end of an era kautta niin premium SBC design tuon Rashfordilla. Se on se, kun tuli niitä maanosa SBC, että oli Vidalia ja niinku Etelä-Amerikasta, oli Rashfordia Euroopasta ja tälleen, niin sieltä siis on saatu, mutta mä en vaan tiedä, mikä tuo virallinen nimitys oli. Mutta siis kuitenkin, sillä on kovat statsit, ja se pääseekin heti paikkaan, ja siellä lepää. Huikea startti, 2 minsaa, ja se joku Rashford tekee maalin. No ei siinä, ei lannistuta nyt siitä, vaan tehdään suoraan kickoffista maali. Tässä Ibrakadabra, Ruotsin kuningas, kuljettaa. Let's go, tosta vähän trackbackilla, Kane tekisi liiket, palataan sinne Kaneille. Kaneilla on hyvä veto, ei toki samanlainen kuin Ibralla, kenelläkään ei ole. Dele Alli, ja sitten Kaneille, sieltä Ibralle. Ibra ei saanut käännettyä, mutta sitten saadaan vaparihvelta tontilta. Tästä vaan sitten äijät vieren, Stones antamassa, Ibra juoksee pallon yli, ja sieltä sitten, katso kuinka vapaana Rahim on, tosta veto, ja noin. Periaatteessa me otin kickoffista maali siinä mielessä, että niin kun me kuljetettiin, saatiin vapari, ja siitä maali, joten käytännössä joo, nopea kuitti Raheem Sterling asialla. Ei ole kysymys ollut vielä näin hyvä, mutta kenties sitten Ruotsia vastaan loistaa. En tiedä, nähdäänkö parempaa Raheemia nyt sitten. Voi olla kyllä vaikeaa hyökätä Ruotsia vastaan, koska niillä on kova puolustus. Aika semmonen sumppu. Sumppuhan siellä periaatteessa on, mutta kuitenkin. Mutta jos Ruotsi menee häviöllä, niin sit sieltä voi ottaa niinku tilaa vaikka enemmänkin. Nyt Trippier pallossa, nouse poika nouse, vaikka se normikortti nyt onkin aika heikko, niin niin oikeasti on niin hyviä nousuja, että kokeillaan me sillä välillä myöskin nousta. Mutta niin ei nyt eka nousu ollut kovinkaan tuotteella, sitten heti menetettiin pallo. Ai, nyt Mane painaa, ja Mane, ja onnistuu. Okei, aika vauhdikas alku tällekin pelille, että kohta 13 minsaa täynnä, ja 3 maalia nähty, ja nyt vaan suoraan taas aloituksesta maali. Se on se plääni, että vaikka meillä on ihan jees toppari, toki Normistone nyt ei mikään elitti, mutta Grandqvist, anteeksi, on aika jees toppari, niin siltikin. Ei ole nyt puolustaminen vielä oikein sujunut. Dele Alli sinne Ibralle. Otetaanko veto pois? Ibra, ai vitsit, lakas kyllä hyvään paikkaan. Vähän menee ohi veto nyt kuitenkin. Ai, se Mane, joka on tehnyt yhden maalin, jälleen kerran painaa. Stones ei pääse. Loistava viimeistely kyllä Maneltakin. Pickfordit 0 torjuntaa. Toki ei mikään veto on mennyt myöskään sen piikkiin, mutta siis vähän off-cam Mane niin kun tekee kyllä tuhoa meitä vastaan. Että siellä on ihan normi Mane. Ja se pelaa kuin mikäkin niin Team of the Season-kortti. Ja ei siinä. Toi tätä on aika hyvä pelaaja, tai sit mä pelaan huonosti tai jotain, mut kuitenkin esimerkiksi toki tää on aika hyvin pelattu tuolta, pakko niinku nostaa hattua. Nyt Ibra, ei riitä tällä kertaa Ibrallakaan, että Ibralla alkaa ikä näkyä myöskin futissa siinä mielessä, että ei oo enää ihan niin hyvää korttia Ibrastakaan tullut, paitsi tottakai se Classic European Hero, mitkä on niinku superboostattu ja tää on mitä mä touhuun? Miks mä oon näin unessa? Mä lahjoitan tolle maalin. Tossakin mä saan jo pallon. Mä syötän sen suoraan tolle niinku. Sori hei, mä oon pahoillani näin huonosta gameplaystä. Mä pari viime jaksoa sen tää voitin niinku ihan normiuutenkin puolella. Et niinku jopa sujuu vähän paremmin. Mut sit taas tänään on ihan farsi gameplaytä. Et niinku ehkä toi hyvä pelon hyvin, mut niin on kyllä mäkin pelon niinku huonommin kuin normaalisti. Et tää on nyt on ihan farsi toi viimeinen maali niinku. Aivan täysin mun piikkiin menee, mä en tiedä mitä. Päivän eka video, mitä mä kuvaan, niin näkyy otteissa. Come on, Kane. Kato, tila aukee. Kane, let's go. Oi, mikä maali muuten. Olipa se kaunis viimeistely, vaikka ei tässä peistä voittoa tuliska. Ja mä palaan vaikka kuinka huonosti, niin siltikin toi viimeistely oli upea. Et niinku niin vasempaa yläpörsää käytännössä kuin voi. Ei niinku ton Veska De Gea voi yhtikäs mitään tolle. Katsotaas uusinta tästä vielä. Kane siellä Ruotsin paidassa tuulettelee. Siis tsiikatkaa tätä. Mikä viimeistely tosta. Okei, tonttia ja siitä. No okei, toi kuvakulma. Ei tehnyt tosta kovinkaan niinku kaunista maalia, mutta oli toi kyllä niinku siisti veto kieltämättä.
Pam padadam. Kaikki verot tässä kyllä menee siis molempiin päihin, et ei pelkästään niinku ton verot, vaan siis munkin verot, esimerkiksi toi Keininkin meni aika nätisti, mut sit taas Mane iskee jo hattutempun. En mä pysty puolustamaan tällä tiimillä ollenkaan, et mä en tiedä mikä on. 7 on ainakin teille paljon maaleja, 7 maaleja niin ekaan vajaaseen puoleen tuntiin on kyllä aikamoista settiä. Tuisko tästä 8 Ibra kokeilee? Pa-pa-pa-pa-da-pa-da-pa, 6-2-6-2-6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 -
jäljellä ja 4 maalin ero. Joo, toi sai äsken pilkun ja mä äsken näyttää sitä tilannetta, mistä se tuli. Ihan perus takli, ei mitään sen kummallisempaa. Olisi siis pilkun paikka varmaan, en mä nyt sitä kiistä, mutta siis kuitenkin. En mä edes kommentoinut sen siihen päällekään, mitä Alba ampuu. Ja torjutaanko me, mikä laiska save toi. Mä kyllä painoin kunnolla sinne vasemmalle, että se syöksyis, mut nää. Ei mun Veska Pickfordias niinku huvita yrittää. Oe, Raheem the Dream, sinne finessemestari. Atspili kettä pääsee blokkaan, jatketaan kulma potkulla. Ja sieltä tulee vanha kunnon kulmuri. Ja sen antajana Stones. Se tulee hyvin Ipralle, mut meillä on niinku... Ei tää nyt Veskoihin... Veskaeroon kaadu missään nimessä tää peli, niinku on paljon huonommin. Mutta kyllä siinä huomaa, niin kuin, että toisella on De Gea vastassa Veskana, toisella Pickford. Nyt kuitenkin Kanein Harry. Ja tota noin, ei mene Boatengista kertaa veto läpi. Että joskus mä niinku... Hain veto ihan turhaa, niinku mä kyllä näen, että siinä kaveri toisesti blokkaa. Mut silti mä vaan niinku vedän. Oi, Ipra, tästäkö maali? Noin, vihdoin viimeinkin 3-7 kavennus. Wow! Vidal pistelee. Harry Kane. Vapari. Siitä äijät viereen. Kohtaa tulee maalisia. Ibra on Forge, Barry, Stones ja Raheem the Dream. Ja maali, hei. Ja ihan just tää peli päättyykin. Dele Alli nyt vielä pallossa. Nähdäänkö vielä yhtä maalia Kane sinne Ibralle. Rahimille hattu kenties. Nyt on äijä läpi melkein jo. Juokse nopea pakot ikinä juossu. Kattokaa Rahim. Siis ei mene. Forsberg iskee ripart ja 5-8. Päätetään näihin lukemiin tää peli. 13 maalia ja aikamoista settiä. Puolusti huonosti, mutta hyökkäsin ihan ok. Rahim sai tyyliin 3 vetopaikkaa, iski 2 maalia Vaparin noista, tai sitä Vaparikuviosta. Se on vaan niinku tehokas. Että tota noin, se kyllä toimii. Sadio Mane iski hatun, ehkä man of the match, ja tota noin, niin päättyisikö se peli sitten jo? Kyllä! Siihen päättyy peli, ihan GG. Tässä on minä, tässä on vastustaja, me kätellään, koska oli hyvä peli. Tää ei ole kyllä niinku kättelyä nähnytkään, mutta joka tapauksessa tällaista settiä tällä kertaa. Videon opetus, älä pelaa Ruotsi ja Englanti yhteisjoukkueella, se ei vaan ole kaikkein paras idea välttämättä. Mut joo, kuitenkin, tossa nyt noita tehoja ja näin pois päin. Jos et ole vielä veikannut tulosta tähän matsiin, niin tee se nyt tuolla kommenteissa. Tosissaan mun veikkaus oli niinku, että 0-0 varsinainen peliaika, 1-1 jatkoaika ja Ruotsi vie pilkuilla. Kuitenkin päätetään tämä video näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Jos dikkasit kai myöskin tykkäsit, teillä on myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekataan klikata. Seuraamaan myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksesta alhaalta, se ois moro!